On hyvä, että tässä on näin iso joukko kuuntelemassa näitä ensimmäisiä luentoja. Ne, jotka haluavat erityisistä kysymyksistä, vaan ne tulevat pitkin päivää. Mä olen rakentanut nämä luennot niin, että mä toivoisin näiden antavan virikkeitä ajatteluun ja oman kannan muodostamiseen. Mä en ole tehnyt näitä ollenkaan sillä tavalla, että hyvin tiukkaan napittaisin tiettyjä asioita, vaan toivoisin jokaisen käyvän mielessään näitä asioita läpi niin, että voi olla varma omasta kannastaan. Me joudumme kaikissa näissä asioissa keskusteluun, koska nämä ovat niin ajankohtaisia kysymyksiä. Myöskin olisi hyvä, jos me voisimme yhteisesti keskustella. Ainakin joidenkin näiden tuntien lopussa toivon olevan keskusteluaikaa. Ja sitten ajattelin sillä tavalla, että jättäisimme huomisesta pois sen viimeisen luennon, joka koskee näitä ympäristökysymyksiä. Ja varaisimme sen keskusteluun ja kysymysten tekoon. Muuten sille ei jää tarpeeksi aikaa. Ja kysymyksiä voi tehdä myöskin lapulla ja jättää niitä tähän tai minulle henkilökohtaisesti. Ja olisi erittäin tärkeää, että niitä tulisi mahdollisimman paljon, jotta voitaisiin yhdessä käsitellä niitä kysymyksiä, joita ihmisillä on ja jotka myöskin näistä luennoista heräävät. Ensimmäisen luennon olen otsikoinut kristillinen etiikka ja nykyaika. Etiikka tulee kreikan sanasta ethos, joka merkitsee tapaa. Sama sana on latinan kielessä mores, joka merkitsee myöskin tapoja. Niinpä etiikka ja moraali, sana juureltaan, kulkevat hyvin rinnan. Me voimme hiukan antaa niille sävyeroja, mutta periaatteessa puhutaan samasta asiasta. Kristillisen etiikan perustana on meidän käsityksemme Jumalasta, Raamatusta ja ihmisestä. Eli kun me pohdimme nyt erilaisia eettisiä kysymyksiä, niin nämä kolme muodostavat kaiken kristillisen etiikan pohjan. Jos ihmiset ajattelevat eri tavoin Jumalasta, tai jos he ajattelevat eri tavalla Raamatusta, tai jos on erilainen ihmiskäsitys, niin myöskin eettiset johtopäätökset silloin eroavat toisistaan. Niinpä esimerkiksi kirkossa, kun tällä hetkellä ollaan hyvin montaa mieltä Raamatusta ja Raamatun arvovallasta, myöskin eettiset käsitykset vaihtelevat hyvinkin suuresti. On ihmisiä, jotka pitäytyvät siihen, mitä sanotaan Raamatussa, ja niitä, jotka sitten esittävät monenkinlaisia näkemyksiä, sanoen, ettei Raamattu voi enää viitata. Ihan pohjaksi otan näistä kolmesta perusasiat. Ensinnäkin me lähdemme siitä, että Jumala on. Persoonallinen Jumala on. Ja tämä niin yksinkertaiselta kuin se nyt tästä yleisöstä tuntuu, on kaiken pohja. Lisäksi me lähdemme siitä, että Jumalalla on tahto. Ja hän on myöskin tahtonsa hyvin selvästi ilmaissut. Jumala on kaiken moraalin ehdoton auktoriteetti. Kristittyinä me lähdemme siitä, että Jumala taivaassa on kaiken yläpuolella. Ja että kaikkia ihmisiä korkeammalla, ylempänä, on yksi
joka sanoo kaikille ihmisille kaikkina aikoina, mikä on oikein ja väärin, kuinka on elettävä. Eikä tämä Jumalan tahto ole vain sitä, että Jumala auktoriteettinsa varassa sanoo, mikä on oikein, väärin, hyvää, pahaa. Vaan Jumalan käskyt ja kiellot, hänen tahtonsa kokonaisuudessaan, perustuu siihen, mikä on hyvää. Sillä se lähtee hänen omasta olemuksestaan. Kaiken moraalin mitta on Jumalan omassa olemuksessa. Se on siinä, että Jumala on pyhä Jumala. Hän on totuus, hän on puhtaus. Ja Jumala on myöskin rakkaus, sen tähden kaikki mitä hän sanoo suojellakseen ihmistä ja elämää. Jos Jumala ei olisi omassa persoonassaan lopullinen auktoriteetti, ei myöskään voisi olla mitään ehdotonta, niin kuin tulemme näkemään. Kristillisessä ihmiskäsityksessä me tällä kohtaa poimimme tärkeimmät asiat. Ja toivoisin teidän sen verran näkevän vaivaa, että jälkikäteenkin tutkisitte näitä monisteita. Nämä ovat hyvin tiiviit, mutta minä toivoin ne jakoon sitä varten, että muuten näitä luentoja on liian raskas seurata. Kristillisen ihmiskäsityksen mukaan ihminen on Jumalan kuva. Hänet on luotu Jumalan kuvaksi. Voitaisiin vielä selvemmin sanoa, että Jumala on hänet luonut kuvakseen. Sen tähden ihmisen arvo perustuu Jumalaan. Meillä ei ole arvoa sinänsä. Ne, joilla ei ole Jumalaa, siis ne, jotka sanovat, että Jumala ei ole, ja myöskin asennoituvat ihmiseen että ihminen on vain osa tätä luontoa. Mihin puu kaatuu, siihen se maatuu, ja niin käy ihmisellekin. Voitaisiin myöskin sanoa, että heidän ajatuksissaan ihminen on vain kuin osa tätä luomakunnan koneistoa, joka täällä hetken on ja häviää. Kristillisen ihmiskäsityksen mukaan jokaisella ihmisellä on arvo, koska hän on Jumalan luoma ja koska Jumala itse antaa sen arvon. Sen tähden ihmisen arvo ei perustu esimerkiksi hänen yhteiskunnalliseen asemaansa, hänen terveyteensä, ikäänsä, koulutukseensa, tehokkuuteensa tai mihinkään muuhun sellaiseen. Jumalan kuvana ihminen myöskin ilmaisee itseään sanoin niin kuin Jumala. Jumalahan on ilmoittanut itsensä sanallisesti Raamatussa. Ja Jumala puhuu ihmisen kanssa käyttäen sanoja. Sitä varten me emme koskaan esimerkiksi hyväksyisi Jumalan palvelusta, jossa olisi vain musiikkia tai elämyksiä, symboliikkaa, draamaa, me haluamme sanaa, sanan julistusta. Jumalan kuvana ihminen on myöskin moraalinen olento, iäisyysolento. Jumalan kuvana ihminen voi rakastaa persoonallisella tavalla toisin kuin eläinkunta ja niin edelleen. Ihmisen kutsumuksena ja tehtävänä on kristillisen ihmiskäsityksen mukaan rakastaa ja palvella Jumalaa. Se on meidän elämämme ensisijainen tarkoitus. Tuntuuko oudolta? Ensisijainen tarkoitus rakastaa ja palvella Jumalaa. Jos kadunmieheltä kysyttäisiin tai hänelle näin sanottaisiin, niin kyllä pyörittäisi moni päätään. Mutta jos olemme päässeet mitään näkemään Raamatun todellisuudesta ja yhteydestä Jumalan kanssa, niin me sanomme, että kiitos Jumala. Näin se on.
Ja mikä siunaus siinä on, että Jumala on elämässämme ensimmäinen. Myöskin meidän kutsumuksemme kuuluu rakastaa ja palvella lähimmäistämme. Me teemme työtä, näemme vaivaa, kaikessa oikeastaan myöskin toisten tähden. Jos ihminen jää elämään täysin yksin tai itselleen, hän kadottaa elämänsä. Kolmanneksi, meidän tehtävämme on kunnioittaa ja kehittää itseämme. Sitä, mitä Jumala on meille antanut. Hän tahtoo meidän käyttävän sitä. Käyttävän sitä hänen palvelemisessaan, lähimmäisemme palvelemisessa. Myöskin meidät on pantu kantamaan vastuuta yhteiskunnasta. Kristilliseen ihmiskäsitykseen kuuluu se, että ihmisellä on oma tunto. Se liittyy siihen, että me olemme Jumalan kuvana moraalisia olentoja. Lisäksi me olemme Raamatun mukaan perisynnin turmelevia. Mä en aio näihin kohtiin nyt pysähtyä tämän enempää, mutta koska nykyään niin paljon kiistellään ihmiskäsityksestä, niin olisi hyvä painaa nämä peruspilarit mieleen. Nythän on ihmiskäsitys muuttunut Suomessakin, mikä näkyy esimerkiksi koulujen opetussuunnitelmissa. Ja näkyy myöskin muualla yhteiskunnan uudistuksissa. Pankaa merkille, että kristillinen ihmiskäsitys on hyvin suurelta osin murentunut. Ja sillä tulee olemaan seurauksensa. Seuratkaa vähän lastenne oppikirjoja esimerkiksi, ja mitä heille ylipäätään opetetaan. Ja sitten sanoimme, että moraalin perustana on käsityksemme Raamatusta. Jumala on ilmoittanut tahtonsa jokaisen ihmisen sydämessä, mutta erityisesti Raamatussa. Raamatussa Jumalan tahto näkyy esimerkiksi tai ennen muuta niin sanotussa kultaisessa säännössä. Se on Matteuksen evankeliumin 7. luvussa Jeesuksen vuorisaarnan yhteydessä ilmaistu näin: kaikki mitä tahdotte ihmisten tekevän teille, tehkää tekin heille, sillä tämä on laki ja profeetat. Jumalan tahto on vielä selkeämmin ilmaistuna 10. käskyssä. Sillä kultaisen säännön perusteella me joudumme välillä hiukan umpisolmuun, me emme tiedä, miten pitäisi menetellä. 10. käskyssä piirretään selvemmät ohjeet. 10. käskyssä, joka ei Lutherin mukaan lopulta olekaan mitään muuta kuin luonnon laki, joka on kirjoitettu meidän sydämiimme. Kultaisen säännön perusteella tullaan Lutherin mukaan samoihin johtopäätöksiin kuin 10 käskyä seuraamalla. Dekalogissa, eli 10. käskyssä, on käsketty vain sitä, mitä jokainen toivoisi itselleen tehtävän, jos olisi Jumalan tai lähimmäisen asemassa. Luonnollisesta laista puhun kohta vähän enemmän. Jumalan tahto on Raamatussa ilmaistuna rakkauden kaksoiskäskyssä. Rakasta Herraa sinun Jumalaasi koko sydämestäsi, koko sielustasi ja koko mielestäsi. Tämä on suurin ja ensimmäinen käsky. Toinen yhtä tärkeä on tämä: rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Näiden kahden käskyn varassa ovat koko laki ja profeetat. Ihmiset sanovat, että on hyvin helppoa, kun ei tarvitse ottaa huomioon kuin rakkauden käsky. Ja monet asiat tänä päivänä sanotaan oikeiksi sen tähden, että ihminen rakastaa.
että rakkaus vaatii tekemään niin tai näin. Tosiasiassa rakkauden kaksoiskäsky on niin painava, ettei edes 10 käskyä kukaan voi täyttää ilman rakkautta. Niinpä vaikka joku ei koskaan varastaisi, ei valehtelisi, ei puhuisi pahaa, ei tekisi huorin, kunnioittaisi vanhempiaan, pitäisi lepopäivän, mutta tekisi tämän vain lain vaatimuksesta, se ei Jumalalle riitä. Sillä jos meillä ei ole rakkautta, me olemme vain kuin helisevä, paski ja kilisevä kympaali. Ilman rakkautta ei ole mitään. Rakkaus on lain täyttymys. Mutta tämä rakkauden käskykin on nykyään ohennettu. Myöskin Jumalan tahto Raamatussa näkyy erityisen selvästi vuorisaarnassa, joka on Jeesuksen lainantajan oma tulkinta 10 käskystä. Raamatussa on sitten paljon muita käskyjä, joita en tässä suinkaan luettele, mutta jotka ovat kaikki jollakin tavalla johdettavissa näistä. Ei ole yhtään käskyä, joka sotisi näitä tässä esitettyjä vastaan. Mutta kun seurakuntiakin perustettiin aikanaan, niin Paavalin täytyi kädestä pitäen ohjata seurakuntaa erilaisissa käytännön ongelmissa. Tai kun Israelin kansa kulki erämaassa, heidän täytyi saada hyvin yksityiskohtaisiakin ohjeita. Kaiken aikaa käskyjen kohdalla on huomattava, että ne on annettu ensisijassa elämän suojaksi. Me sanomme tätä lain ensimmäiseksi käytöksi, ja se tarkoittaa sitä, että Jumala käskyillään on tahtonut suojata ihmistä ja koko yhteiskuntaa. Siksi puhutaan yhteiskunnallisesta käytöstä. Niinpä, jos esimerkiksi ruvetaan maassa luomaan lakeja, säätämään lakeja, jotka ovat 10 käskyn vastaisia, se merkitsee suojan pois ottamista kansalta. Ja me näemme sen tänä päivänä esimerkiksi suomalaisessa yhteiskunnassa. Monet asiat menevät huonompaan suuntaan. Jumala on itse sanonut, että nämä ovat suoja ja ne ovat rakkaudesta tulleita. Toiseksi laki on annettu sitä varten, että Jumala sanoo ihmisille, minkälaisia heidän pitää henkilökohtaisesti olla Jumalan edessä. Laki on aina ehdoton vaatimus. Tämä on lain niin sanottu hengellinen käyttö. Ja jokainen, joka Jumalan lain kanssa tulee tekemisiin, niin tulee myöskin näkemään oman tilansa Jumalan edessä. Kristillinen etiikka on tällä hetkellä kovissa paineissa maallistuneessa yhteiskunnassa. Ja minä otan tällä ensimmäisellä luennolla vain muutaman näkökulman. Ennen muuta korostetaan niin sanottua luonnollista lakia, joka on kirjoitettu jokaisen ihmisen sydämeen. Otsikko, jonka minä tälle olen antanut, on hiukan virheellinen, sillä tällä kohtaa pitäisi sanoa, että kristillinen etiikka maallistuneen kirkon paine. Sillä ne asiat, joista tässä puhun, liittyvät kirkkoon ja kirkon kannanottoihin. Ja tällä hetkellä eettisessä keskustelussa kirkossa korostetaan ennen muuta tätä niin sanottua luonnollista lakia, joka on jokaisen ihmisen sydämessä. Se tarkoittaa siis sitä, että jokaisella ihmisellä on ihmisyytensä nojalla tietty moraalitaju. Jokainen tietää
sanoa esimerkiksi, että tuo ihminen teki minulle niin väärin, kun hän vei minulta talon. Vääryydellä vei talon. Tai se teki niin väärin, kun se vei minulta puolison. Se teki niin väärin, kun se avioerossa vei lapset eikä anna tapaamisoikeutta. Se on niin väärin, kun se puhuu niin paljon pahaa minusta. Jokainen ihminen tietää, että tietyt asiat ovat väärin, vaikkei kukaan olisi sanonutkaan. Sitä tarkoitetaan luonnollisella lailla. Luonnollinen laki meidän on otettava huomioon myöskin kristillisen julistuksen kannalta. Se on sinänsä ihan hyvä asia, että me tämän asian jotenkin niin kuin pitäisimme mielessämme. Minä kirjasin sen tähän näin, että kristillinen lain julistus olisi mahdotonta, jos ihmisten sydämissä ei olisi luonnollista lakia, jonka perusteella ihmiset tajuavat, että puhuttu lain saarna on oikea. Niinpä kun suominenkin täällä oikein töräyttelee lain sanoja, niin kuulijat silti tajuavat, kyllä se oikein puhuu. He voivat suuttua, että se suominen siellä haukkuu ihmisiä, tai se puhuu niin raakasti. Mutta he tietävät sydämessään niin kauan aikaa, kun suominen pysyy sillä raiteella, että hänen julistuksensa on Jumalan lain mukaista, niin ihmiset luonnollisen moraalitajunsa, luonnollisen lain perusteella tietävät, oikein se silti puhuu. Totta se puhuu. Jos alamme puhua Jumalan lakina ihmisten tapoja tai esittää erilaisia käyttäytymisnormeja, omia mielipiteitä tai ratkaisuja, niihin ihmisten omatunto ei vastaa ja samalla todellinen lakikin on vaarassa tulla väheksytyksi. Sen takia näitä omia juttuja ei saa sekoittaa Jumalan laki. Muuten koko julistus menee pieleen. Ongelmaksi kuitenkin muodostuu luonnollisen lain korostaminen niin, että Raamatun sana syrjäytyy. Siihen on monia syitä. Ensinnäkin luonnollisen lain korostaminen ohi kirjoitetun sanan. Luonnollinen laki ja Jumalan laki samaistetaan monissa piireissä niin, että painotus jääkin vain luonnolliseen lakiin. Ei oteta huomioon ihmisen turmeltuneisuutta, joka on hämärtänyt tajun oikeasta ja väärästä. Niinpä voidaan puhua monista asioista. Voidaan puhua siitä, kuinka yhteiskunnassa asiat menevät huonommin ja tehdään paljon talousrikoksia ja aviorikoksia ja niin edelleen. Mutta jäädään tähän tuomatta siihen Jumalaan, ja että Jumala sanoo näin. Minä toistan tämän vielä, että minä toivon, että minä tulen oikeinkä ymmärretyksi. Katsokaa, jos me puhumme vain ihmisille siitä, että he ovat tehneet elämässään jotakin väärin. Niin me voimme vatkata tätä vaikka kuinka, niin kuin nykyään tehdään. Puhumatta mitään Jumalasta, saattamatta ihmisiä Jumalan eteen. Se lähtee meille jo kotikasvatuksesta. Me opetamme lapsiakin pyytämään anteeksi isiltä ja äidiltä ja siskoilta ja veliltä ja siinä halitaan ja suukotetaan ja kaikkea. Mutta harvemmin opetamme lapsia tulemaan asioineen Jumalan eteen. Jos tämä puuttuu, Niin julistus jää vain kulkemaan tässä maan pinnalla. Siihen ei tule enää, niin kuin nykyään suuressa määrin ei tule, sanomaa Jumalan pyhyydestä eikä sanomaa syntien sovituksesta. Sen sijaan aletaan käyttää jopa rippiä syntien anteeksi saamisen välineen. Ja Jumalan palveluksessakin papit koko kirkkoväelle julistavat synnin päästön sillä arvovallalla, jonka Jumala on antanut.
ilman että ihmiset välttämättä olisi saatettu omissa tunnoissaan Jumalan eteen. Ja tulevaisuudessa luultavasti enenevässä määrin synnin päästöä tullaan käyttämään terapeuttisena välineenä, eikä enää uskoon johtamisen ja uskon vahvistamisen välineenä. Tämä on mielenkiintoinen ajatus, jota toivon teidän vain sen verran, jonka toivon teidän sen verran rekisteröivän, että seuraatte aikaa. Kuitenkin tämä luonnollinen laki, joka meissä on, tämä sydämen kompassi, osoittaa usein vikaan monien magneettisten häiriöiden tähden. Tarkoitan sitä, että vaikka me tiedämme sisimmässämme esimerkiksi, että aviorikos on väärin tai vapaat suhteet eivät ole Jumalan tahdon mukaisia, niin kun paine nykyään on sen suuntainen, että jokainen voi tehdä niin kuin tahtoo ja kun kerran rakastaa ja kun on muuten niin vaikeaa ja niin edelleen, niin yhtäkkiä se moraalitaju jollakin tavalla menee niin kuin sekaisin. Se on olemassa siellä pohjalla, mutta sille käy niin kuin kompassi neulalle, joka vipattaa, kun se tulee magneettikenttään. Me emme voi luottaa tähän luonnolliseen lakiin, vaan me tarvitsemme kirjoitettua lakia. Me tarvitsemme selvää Raamatun sanan opastusta, sitä sanaa, joka viittaa tieteen, joka on ehdoton. Voidaan myöskin sanoa, että vaikka luonnollisen lain vaatimus on periaatteessa kaikille sama, ymmärrys siitä on synnin tähden erilainen. Me emme elä viattomuuden aikaa niin kuin paratiisissa, jolloin luonnollinen laki oli sama. Ihmiset tiesivät Jumalan tahdon luonnostaan. Enää semmoista ihanneaikaa ei ole. Luonnollinen laki voi aiheuttaa ihmisissä syyllisyyttä, mutta se ilmaistaan nykyään useimmiten esimerkiksi sanalla, että on niin epäonnistunut. Elämä on mennyt niin pieleen, on tehnyt niin vääriä ratkaisuja. Mutta ei välttämättä ihminen tule syyllisenä Jumalan eteen. Mä käytin tässä yhdessä Raamattoluennossani ilmaisua, että ihmiset, jotka ovat epäonnistuneita, saavat tulla Jumalan eteen. Ja minä sain yhden nootin siitä kuulijakunnasta ihmiseltä, joka paheksui tätä ilmaisua sen tähden, että siinä oli juuri tämä kaikupohja, että kysymys on epäonnistumisesta, mutta ei välttämättä siitä, että ihminen näkisi syyllisyytensä Jumalan edessä. Ei silloin tarvitse myöskään anteeksiantoa. Apua kyllä tarvitsee. Myöskin Jumalan sanan vähättely johtaa luonnollisen lain korostamiseen. Jumalan ilmoitettu tahto Raamatussa ei monien mielestä ole relevantti, eli ajankohtainen. Merkitsevä. Sanotaan, että Raamatun käskyt ja kiellot on kirjoitettu vain kirjoittajien aikaa varten, niillä ei ole yleispätevää merkitystä. Toisin sanoen, näiden ihmisten mielestä Raamatusta ei voi ottaa enää nykyaikana ohjeita. Raamattu on heidän mielestään sillä tavalla vanhentunut kirja. Puhutaan niin sanotusta jatkuvasta luomisesta. Jumala luo piirtämällä luonnollisen lain vaatimusta ihmisen sydämeen hetkestä toiseen. Eli ihminen tietää tämän luonnollisen lain perusteella, mikä on oikein ja väärin aina, kun tullaan uuteen aikaan. Niinpä sanotaan, että esimerkiksi nykyaikana luonnollinen laki piirtää, Jumala piirtää tätä luonnollista lakia meidän sydämimme uudella tavalla esimerkiksi kysymyksessä avosuhteista tai tässä homoliittokysymyksissä ja niin edelleen. He sanovat, että ei voi enää palata
Raamattuun. Raamattukin on heidän mielestään ristiriitainen, eikä sovi enää nykyaikaiselle ihmiselle. Myöskin enenevässä määrin kuuluu sellaisia äänenpainoja, että kirjaimellinen Raamattuun tukeutuminen on epäluterilaista. Sanotaan, että se on reformoitua. Tämä oli minulle yllätys, kun tämän kuulin ensimmäisen kerran. Ja nyt olen huomannut, että sitä toistetaan yhä enenevässä määrin. Huomatkaa tekin, kun tätä ruvetaan toistamaan. Ja se näkyy muun muassa siinä, että julistajat alkavat puhua vain rakkauden kaksoiskäskystä ja jättävät Raamatun yksityiskohtaiset käskyt ja kiellot sivuun. Ja en ymmärrä tämän asian epäluterilaisuutta, sillä Luther korosti Raamattua uskon, elämän ja opin ainoana ohjeena ja auktoriteettina, jonka mukaan kaikki opit ja opettajat on tutkittava. Myöskin uusi Raamatun tutkimus on murentanut Raamatun arvovallan niin, että Raamattuun on vaikea enää tukeutua eettisissä kysymyksissä. Siinä on käynyt vähän sillä tavalla, kun kertoi eräs ystäväni, joka oli luokkakokouksessa. Siellä oli 5 ja 60 välillä näitä luokkakavereita hyvissä asemissa. Istuvat pöydän ympärillä ja kertoivat kuulumisia. Juuri siihen aikaan oli tullut tämä Myllykosken kirja, jossa nämä pääsiäisajan tapahtumat mitätöitiin. Uuden testamentin sanoma niistä mitätöitiin. Ja yksi mies sanoi, että no nyt sekin on nähty, kuinka tämä Uusi testamenttikin on täyttä humpuukia. Johon tämä minun ystäväni sitten, kun tuli hänen vuoronsa sanoi, minä olen tullut uskoon ja minulle tämä on Jumalan sana. Sitten hän kertoi, kuinka nämä luokkakaverit, nämä miehet, jotka siinä olivat niin äänessä olleet, yksi toisensa jälkeen tulivat kahden kesken keskustelemaan. Yksi sanoi hänelle, että hänenkin vaimonsa on tullut uskoon. Se on joku semmoinen hitovitonen, johon ystäväni sanoi, niin minäkin olen. Siinä oli tämän miehen tuntemukset. Myöskin ajan henki on muuttunut. Ihmiset ovat irtautuneet Jumalasta ja Jumalan sanasta niin, ettei kristillisiä arvoja pidetä enää velvoittavina. Nyt kun esimerkiksi kouluissa on keskusteltu arvoista, arvopohjasta, niin useat opettajat eri kouluista ovat sanoneet, että sanaa kristillinen ei voi mainita. Sitten on yhdessä etsitty arvoja, mitä olisi semmoista, mikä olisi kaikille yhteistä, eikä tahdon löytyä. Eräskin opettaja sanoi, että 3 yhteistä arvoa olisi pitänyt löytyä, on koko opettajakunta olisi yhtynyt, eikä millään meinannut löytyä. Sitten he löysivät, tai päättivät 3, yksi niistä oli rehellisyys, johon tämä ystäväni sitten naurahti, että vaikka eivät ne nyt niin kovin rehellisiä ole. Mutta kun ei tahdo löytyä. Katsokaa, kun pannaan Raamattu sivuun ja kristillinen ihmiskäsitys sivuun, niin ei tahdo jäädä jäljelle enää mitään, mistä otetaan arvot, mikä on oikein ja väärin, mitä nuorisolle opetetaan, mihin koulussa velvoitetaan, ei löydy. Me elämme tällä hetkellä arvotyhjiössä ja aika näyttää, mikä tämän tyhjiön täyttää. Ja me olemme tällä hetkellä jo siirtyneet moniarvoiseen yhteiskuntaan. Meillä oli aikaisemmin varsin yksiarvoinen yhteiskunta, jota pääsääntöisesti määriteltiin kuitenkin kristillisillä arvoilla. Tänä päivänä ei ole enää niin, vaan jos te menette esimerkiksi Martta-iltaan tai hirviporukkaan, niin ihmiset siellä edustavat hyvin erilaisia arvokäsityksiä ja käyttäytyvät myöskin sen mukaan.
On puhuttu myöskin kristillisistä arvoista ja on käyty keskusteluja televisiossa ja radiossa. Ja kristillisinä arvoina on esitetty 10 käskyä. Se on kristillistä, ettei varasta, ei tee huorin, ei sano väärää todistusta. Mikä tämän tekee kristilliseksi? Ei kristillistä ole vain se, ettei varasta tai sano väärää todistusta ja niin edelleen. Kristillinen etiikka perustuu ensimmäiseen käskyyn. Minä olen Herra, sinun Jumalasi, älä pidä muita jumalia minun rinnallani. Joita Luther selittää, että meidän tulee peljätä ja rakastaa Jumalaa niin ettemme. Eli kristillinen etiikka lähtee siitä, että ihminen taivuttaa polvensa Jumalan edessä ja elää Jumalan edessä. Pelkästään se, jos joku asia nostetaan pinnalle, ei tee sitä kristilliseksi.